No niin, kävimme täällä Kotorissa. Vanhassa kaupungissa, se on ihan tässä järven rannalla. Tuolla on parkkipaikkoja maksullisia. Ja tähän ajaa sitten nämä alukset ja sitten täällä on hop-offia ja me olemme tonne tämän Kotorin lahden reunaan, nousemme ylös 1,2 kilometriä, niin olemme kotona perillä. Tämä tyttö jaksaa soitella. Täällä on kaiken näköistä kauppiasta ja myyjää, ravintolaa, joka paikka täynnä. Täältä takapuolelta tulimme, niin menimme tuolta sisälle tonne. Ja ihmettelemme tätä korkeaa vuorta tässä.